Morjes kaikki, tässä Ville. Musiikkia ei yleensä tehdä ensisijaisesti rahan takia. Musiikki on poikkeuksellisen kokonaisvaltainen taiteen muoto, joka puhuttelee meitä ihmisiä hyvin monella tasolla. Pieni määrä musiikin tekijöistä kuitenkin myös kartuttaa taiteellaan melkoisia määriä varallisuutta. Musiikin ympärille on kasvanut kokonainen business, jossa suurimpien tekijöiden taskuun liikkuu aika isoja summia. Maailmanlaajuisesti musiikkialan arvioidaan tuottavan vuosittain lähes 25 miljardia euroa. Se täytyy sanoa, että tästä kakusta suurinta siivua ei nappaa muusikot, vaan musiikkialan yritykset. Maailman suurin levyyhtiö on tällä hetkellä Universal Music Group. Sen laareihin sataa yli 30% striimauksen ja äänitteiden myyntituotoista. Musiikin tekoon ja julkaisuun tarvitaan totta kai isoja tiimejä ja paljon eri taidoilla varusteltuja ihmisiä, eli näistä rahoista monet ihmiset saavat elantonsa. Tällä videolla me selvitetään viimeisimpien saatavilla olevien julkisten arvioiden perusteella, keillä yksittäisillä muusikoilla, artisteilla maailmassa on kaikkein suurin varallisuus, eli ketkä on maailman rikkaimpia muusikoita. Musiikki, taide ja kulttuuri on mulle henkilökohtaisesti tärkeitä asioita. Ilman niitä mä en haluaisi elää, ja niistä mä myös ammennan säännöllisesti näille mun videoille aiheita ja inspiraatiota. Näiltä aloilta ammennettavaa videoihin riittäisi vaikka eläkkeelle asti, ja jos se on musta kiinni, niin mä mielellään tekisin näitä videoita eläkkeelle asti. Jos sä haluat ilmaiseksi tukea mua tässä matkassa ja samalla oppia uusia ihmeellisiä asioita maailmasta joka viikko, niin muista tilata tää mun YouTube-kanava. Mä arvostan suuresti joka ikistä tilaajaa ja katsojaa. Mutta eiköhän me katsota läpi viimeisimpien julkisten tietojen perusteella, ketkä on 10 maailman rikkainta muusikkoa. Aika usein, kun tehdään varakkaimpien ihmisten listoja, niin ne on aika miesvaltaisia. Tää lista on kuitenkin poikkeus, eli sukupuolten osalta paljon moninaisempi. Sijalle 10 nousee legendaarinen amerikkalainen country-laulaja Dolly Parton. Dolly Partonin ura muusikkona on ollut huikean pitkä, sillä se ulottuu 7 vuosikymmenelle. Hän julkaisi ensimmäisen oman single-kappaleensa Dumb Blonde vuonna 1966 muutettuaan vain joitakin vuosia ennen sitä lukioikäisenä Nashvilleen lauluntekijän uraa luomaan. Jo tää eka biisi nousi Billboardin kuumien country-singlejen listalle. Ennen tätä biisiä hän oli jo ehtinyt kirjoittaa Nashvillessä menestyskappaleita muille artisteille. Uransa aikana Dolly Partonilla on ollut jopa 25 singleä, jotka on noussut Billboardin countrymusiikin ykkössijalle, ja hän on voittanut 11 Grammy-palkintoa sekä saanut huikeat 50 ehdokkuutta. Musiikin ohella hän on myös näyttelijä ja taitava bisnesnainen. Vuodesta 1986 asti Parton on ollut pyörittämässä yritystään The Dollywood Company, joka omistaa paitsi illallisteattereita myös 3 miljoonaa vierasta vuodessa vastaanottavan Dollywood huvipuiston Tennesseessä. Kaiken menestyksen ja omaisuuden ohella kerrotaan, että Dolly Parton on oikeassa elämässä hyvin sydämellinen ja empaattinen ihminen. Tästä kertoo se, että hän käyttää tosi paljon rahaa hyväntekeväisyyteen ja pyörittää muun muassa hyväntekeväisyysjärjestöä Dollywood Foundationia, joka taistelee köyhyyttä vastaan ja tukee koulutusta Dolly Partonin synnyinseuduilla Itä-Tennesseessä. Jokaisen 90-luvun loppupuolella lapsuuttaan ja nuoruuttaan eläneen sieluun on syöpynyt Titanic-elokuvan ikoninen powerballadi My Heart Will Go On, jonka kanadalainen laulaja Celine Dion laulaa vaikuttavalla äänellään. Celine Dion syntyi Kanadan Quebecissä vuonna 1968 ja nousi kotimaassaan julkisuuteen teinitähtenä 80-luvulla ranskankielisten albumiensa johdosta. Kansainvälistä mainetta hän alkoi niittää parikymppisenä, eli vuonna 1988 voitettuaan Euroviisut Sveitsin edustajana biisillään Ne partez pas sans moi. Tie kansainvälisille musamarkkinoille oli upeaäänisellä Celine Dionilla auki, mutta oli vain yksi ongelma, hän ei oikein kovin hyvin osannut englantia. Kuulemma jo pari vuotta ennen Euroviisumenestystä Celine Dion oli nähnyt Michael Jacksonin esiintymisen ja todennut puolisolleen, että hän haluaa tähdeksi kuten Jackson.
Niinpä Euroviisu-voiton jälkeen, jotta kansainvälinen ura lähtisi nousuun, hän katosi julkisuudesta kuukausien ajaksi, koska hän päätti opiskella ja hioa omaa englanninkielen taitoaan. Tämän jälkeen Celine Dion kirjoitti levytyssopimuksen Epic Recordsin kanssa Yhdysvalloissa ja 90-luvulla englanninkielisen kuulijakunnan valloitus alkoi ja onnistui. Celine Dion on noussut yli 140 miljoonalla myydyllä äänitteellä sijalle 16 maailman myydyimpien artistien listalla. Ison osan rahallisesta omaisuudestaan hän on tehnyt musiikkimyynnin ja kiertueiden lisäksi Las Vegasin monivuotisella näytöksellään A New Day, joka oli Vegasin historian eniten tuottanut esitys. U2-yhtyeen keulakuva Bono nousee varakkaimpien muusikoiden listalla sijalle 8. Irlannista kotoisin oleva Bono, eli oikealta nimeltään Paul David Hewson, löysi syyskuussa vuonna 1976 koulunsa ilmoitustaululta ilmoituksen. Tässä ilmoituksessa eräs opiskelija etsi jäseniä rockibändiin. Ilmoituksen oli jättänyt tulevan U2-yhtyeen rumpali Larry Mullen Jr. ja Paul vastasi siihen yhdessä kitaristikaverinsa David Evansin eli The Edgen ja parin muun tyypin kanssa. Tästä hetkestä Mount Templen koulussa alkoi yhden maailmanhistorian merkittävimmän rockibändin eli U2:n historia. Paitsi että Bono on yhden historian menestyksekkäimmän rockibändin keula, kuva hänet tunnetaan myös sosiaalisiin ja yhteiskunnallisiin teemoihin kantaa ottavana henkilönä. Hän on muun muassa taistellut köyhyyttä vastaan Amnestyn rinnalla ja ottanut kantaa erilaisiin ajankohtaisiin aiheisiin ihmisoikeuksien puolustajana. Vuonna 2007 hän saikin poikkeuksellisen kunnian, kun Englannin kuningatar Elisabeth II teki hänestä kunniaritarin kiitoksena saavutuksistaan musiikin ja humanitaarisen työn parissa. Madonnaa on vaatimattomasti kutsuttu popin kuningattareksi. Se ei varmaankaan ole liioittelua, sillä noin parilla sadalla miljoonalla myydyllä äänitteellään hän on maailman myydyin naisartisti ja kaikista maailman artisteista kuudenneksi myydyin. Madonnan musiikkiura alkoi 70-luvun loppupuolella ja se jatkuu edelleen hänen ollessaan 64-vuotias. Madonna on siitä mielenkiintoinen henkilö, että hän on muusikon lisäksi monella tapaa kulttuuri-ikoni, jonka ymmärtämiseksi on syntynyt jopa ihan oma tieteellinen kulttuurin tutkimuksen alansa, eli Madonna-tutkimus. Moni Madonnan uraa analysoinut on sitä mieltä, että hänen merkityksensä musiikissa ja kulttuurissa perustuu siihen, että hän on jatkuvasti rohkeasti kokeillut rajoja ja kokeillut uudenlaisia tapoja sekä kirjoittaa musiikkia että esiintyä visuaalisesti. Madonnan taide onkin ihmiselämän ja rakkauden lisäksi käsitellyt rohkeasti erilaisia teemoja, muun muassa politiikkaa, seksuaalisuuteen, yhteiskuntaan ja uskontoon liittyen, mikä on tehnyt hänestä itsestään kiistellyn ja kiitellyn hahmon. Oleellista vaurauden kannalta on myös se, että Madonnalla on koko ajan ollut vahvasti langat omissa käsissä. Vuonna 1992 hän perusti Maverick-nimisen yrityksen, jonka levyyhtiötä pidetään yhtenä menestyneimmistä artistien itsensä pyörittämistä levyyhtiöistä. Tämän listan ainoa muusikko, joka on tullut tunnetuksi ensisijaisesti yhden instrumentin soittamisesta, löytyy sieltä 6. Kyseessä on amerikkalainen trumpetisti Herb Alpert, jonka muusikon ura on kestänyt 1950-luvulta käytännössä tähän päivään asti, kun hän on nyt 87-vuotias. Miehen ura lähti kovaan nousuun 60-luvulla, kun hän tuli tunnetuksi Tijuana Brass viihdemusiikkiyhtyeen keulahahmona. Samalla vuosikymmenellä hän teki fiksun muuvin, eli perusti levyyhtiön A&M Recordsin, jonka artisteina on ollut monia popmusiikin legendoja, muun muassa The Carpenters, The Police ja Janet Jackson.
Trumpetisti myi tämän ystävänsä kanssa kellarissa perustamansa levyyhtiön vuonna 1989 eteenpäin $500 miljoonan kauppahinnalla. Iso osa miehen varakkuudesta perustuu tähän aikaan ja myös tähän kauppaan. Musabisneksessä menestymisen lisäksi Herb Albertin omat levyt ja biisit ovat myyneet maailmalla 10 miljoonia kappaleita, ja hän on voittanut paitsi 8 Grammy-palkintoa myös yhden Tony-palkinnon. Miehen nykyisestä suhtautumisesta julkisuuteen ja varakkuuteen kertoo jotain haastattelu, jonka hän antoi tänä vuonna 87-vuotiaana. Hän sanoi merenranta kodistaan käsin Malibulta haastattelijalle seuraavasti: "Minä olin rikas, minä olin kuuluisa ja minä olin onneton." Nykyään hän on jakanut ja jakaa edelleen varakkuuttaan pois stipendeinä taiteilijoille ja taiteen tukemiseen. Sean Combs eli Puffy on amerikkalainen hip-hop-artisti, jonka ura alkoi 90-luvulla. Hän työskenteli vuonna 1990 aluksi harjoittelijana ja myöhemmin managerina New Yorkissa Uptown Records-levyyhtiössä, jossa hän auttoi toisia artisteja ja oppi musiikkibisneksen salat. Tästä ajasta oli suunnattomasti hyötyä, kun hän myöhemmin itse nousi julkisuuteen omalla taiteellaan ja perusti sitten oman levyyhtiön. Sean Combsin läpimurto artistina oli Puff Daddy nimellä julkaistu single Can't Nobody Hold Me Down, joka julkaistiin vuonna 1997 ja joka nousi Billboardin Hot 100 listalla ykköseksi. Uransa varrella hän on muuttanut artistinimeään monta kertaa ja hänen oma musiikkinsa on pärjännyt hyvin, mutta suuren varallisuuden hän on tehnyt omalla levyyhtiöllään Bad Boy Recordsilla ja omalla yritystoiminnallaan. Vuonna 2002 Fortune-lehti nosti hänet sijalle 12 listalla top 40 alle 40-vuotiaista yrittäjää. 2010-luvun mittaan hän nousi hetkeksi jopa maailman rikkaimmaksi rap-muusikoksi. Forbesin arvion mukaan tänä vuonna hänen omaisuutensa arvo oli noin $1 miljardia. Yksi iso osa Sean Combsin varallisuutta on ollut hänen vaatemerkkinsä Sean John, jonka hän perusti jo vuonna 1998. Tänä vuonna Sean Combs meni muuten varallisuudessaan hip-hop-artisti Kanye Westin ohi, mutta kiitos siitä ei kuulu varsinaisesti Puffille, vaan Kanye Westin sekoiluille. Kanye West oli kauan aikaa tämän listan ykkönen, eli maailman rikkain muusikko, mutta loppuvuodesta 2022 hän menetti antisemitististen lausuntojensa takia ison Adidas-diilin. Tämä laski hänen omaisuutensa arvon niin alas, että hän ei nouse enää edes top 10-listalle. Listan ensimmäinen muusikko, jonka omaisuuden arvo nousee yli miljardin euron, on brittiläinen säveltämistään musikaaleista tunnettu Andrew Lloyd Webber. Miehen tunnetuimmat musikaalit on totta kai Cats, Jesus Christ Superstar ja Oopperan kummitus. 70-luvulta tähän päivään asti miehen huippusuositut musikaalit ovat pyörineet Lontoon West Endissä ja Manhattanin Broadwaylla, joten ei liene mikään ihme, että omaisuuttakin on ehtinyt kertyä aika paljon. Säveltäminen on ollut Andrewn elämässä jo pienestä pitäen, nimittäin kuulemma jo 9-vuotiaana hän sävelsi ensimmäisen 6-osaisen klassisen sarjansa. Myöhemmin hän opiskeli Lontoon Royal College of Music -konservatoriossa, jossa hän erikoistui yllätys yllätys musiikkiteatteriin. Varakkuutensa ansiosta hän on noussut jopa sijalle 87 Britannian rikkaimpien ihmisten joukossa. Britannian rikkaimman muusikon paikasta hän kuitenkin kilpailee toisen henkilön kanssa, joka tulee tällä listalla seuraavaksi. Maailman kolmanneksi rikkain muusikko, Britannian rikkain muusikko, on laulaja lauluntekijä Paul McCartney. Hän on noussut tietysti maailman maineeseen ja tehnyt omaisuutensa legendaarisella bändillään, maailman eniten äänitteitä myyneellä The Beatlesilla. The Beatlesin huippusuosion siivittämänä monet Paul McCartneyn biisit, kuten Yesterday ja Eleanor Rigby, ovat historian esitetyimpiä biisejä, eli teostomassa, ja niistä kertyy melkoiset virrat. McCartney on itse
asiassa ollut kirjoittamassa 32 kappaletta, jotka on noussut himoitulle Billboardin Hot 100-listalle. 18 Grammy-palkinnon, yhden Oscar-pystin ja yhden Emmy-palkinnon lisäksi Paul McCartney on nostettu osana The Beatlesia maailman suurimpien rocktähtien joukkoon Rock and Roll Hall of Fameen. The Beatlesin suuruutta 60-luvulla voi olla nykypäivänä tosi vaikea ymmärtää. Tämä bändi oli silloin The Thing kaikkien huulilla. Ei ole mun mielestä yhtään liioteltua sanoa, että The Beatles ja sen jäsenet oli tuolloin jumalan kaltaisia julkkiksia, jotka tunnistettiin ja joista pidettiin joka puolella maailmaa. The Beatles oli 60-luvulla monella tapaa yhtä kuin populaarikulttuuri. Heidän musiikkinsa oli jatkuvasti listoilla ympäri maailmaa. Tuohon aikaan valtavirran musakulttuuri ei myöskään ollut niin moninaista ja jakautunutta kuin mitä se on tänä päivänä, eli hieman kärjistäen voisi sanoa, että melkeinpä kaikki, jotka fanitti musiikkia, fanitti The Beatlesia. Tätä vasten on aika ironista ajatella, että 60-luvun alkupuolella Decca Records-levyyhtiön edustaja käännytti The Beatlesin pois luotaan sanoen: "Sori pojat, kitarabändit ovat menossa pois muodista." Maailman rikkain hip-hop-artisti ja ylipäänsä toiseksi rikkain artisti maailmassa on Jay-Z, oikealta nimeltään Sean Corey Carter. Häntä pidetään maailman vaikutusvaltaisimpana rap-muusikkona. Oman 90-luvulla alkaneen maailman maineeseen nousseen artistiuransa lisäksi hän omistaa menestyksekkään viihdeyhtiön Roc Nationin. Sen alaisuudessa toimii oma levyyhtiö ja tuotantoyhtiö. Omaisuuttaan firma kasvattaa myös laajasti eri toimialoihin keskittyvällä sijoitustoiminnalla. Jay-Z kuulema itse tutkii ja hyväksyy jokaisen firman tai startupin, johon kyseinen yhtiö rahojansa sijoittaa. Jay-Zin lonkeroita ja merkitystä musamaailmassa valaisee se, että kun hän oli aikanaan Def Jam Recordings-levyyhtiön toimitusjohtaja, hän oli keskeisenä henkilönä nostamassa kaupalliseen menestykseen Kanye Westia, Rihannaa ja J. Colea. Jay-Zin bisneshenkisyydestä voisi tehdä monia nostoja. Esimerkiksi sen, että vuonna 2014 hän sijoitti 200 miljoonaa ranskalaiseen champagnefirmaan, taikka sen, että hän on merkittävä sijoittaja JetSmarter-firmassa, joka on kehittänyt mobiiliapplikaation, jolla voi tilata yksityislentokoneen. Jay-Z on siis tullut tosi pitkälle siitä, kun hän 90-luvun alkupuolella myi CD-tään itse suoraan omasta autostaan, kun mikään levyyhtiö ei halunnut ottaa häntä talliinsa. Viimeisimpien tietojen mukaan Rihanna on maailman varakkain artisti. Hänen omaisuutensa arvo lähenee 2 miljardia. Tässä taustalla on monia saavutuksia musiikin saralla. Hän on muun muassa historian toiseksi eniten äänitteitä myynyt naisartisti, 9 Grammy-palkinnon voittaja ja Time-lehden mukaan hän kuului vuosien 2012 ja 2018 välillä maailman 100 vaikutusvaltaisimman ihmisen joukkoon. Rihannan maailmanlaajuinen ura alkoi hyvin pian sen jälkeen, kun vuonna 2015 Jay-Zin luotsaama levyyhtiö Def Jam tarjosi hänelle diiliä. 2 ensimmäistä albumia käväsivät jo listoilla, mutta varsinaisen läpimurtonsa hän teki 3. albumillaan Good Girl Gone Bad, jossa oli muun muassa suuri radiohitti Umbrella. Aika siistiä on se, että Rihanna on noussut suureen maailman maineeseen hyvin vaatimattomista oloista Barbadoksen saarivaltiosta, jossa hän syntyi samana vuonna kuin minä, eli 1988 kirjanpitäjä ja varastonjohtaja vanhemmille. Hän kasvoi perheensä kanssa vaatimattomassa 3 huoneen bungalowssa ja myi lapsena vaatteita isänsä kanssa katukojusta. Hänen isällään oli paha alkoholi- ja crack-ongelma. Hän joutui todistamaan kotona perheväkivaltaa. 2 vuotta ennen Jay-Zin lafkaan päätymistä Rihannalla oli Barbadoksella koulukavereidensa kanssa oma trio, joka kävi koe-esiintymässä amerikkalaisen tuottajan Evan Rogersin luona. Evan Rogers on sanonut, että samalla hetkellä kun Rihanna astui huoneeseen, oli kuin noita 2 muuta tyttöä ei olisi ollut olemassakaan. Tästä eteenpäin Rogers auttoi Rihannaa tekemään ensimmäiset kunnolliset demonsa, joiden avulla hänet sainattiin Jay-Zillä. Nykyään musiikkinsa ohella Rihanna pyörittää muun muassa kosmetiikkabrändiä ja muotitaloa, jotka ovat suurelta osin hänen varallisuutensa taustalla. Sen lisäksi hän tekee laajasti hyvän tekeväisyyttä. Rihanna on lisäksi tullut tunnetuksi
useasta elokuvaroolistaan. All right, tässä tuli viimeisten saatavilla olevien julkisten tietojen perusteella 10 maailman varakkainta muusikkoa. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä peukkua pystyy ja muista tilata tää mun kanava. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.